No niin, päästiin jätkien kanssa Kööpenhaminaan. Heti täytyy safkata. Kyllä. Just näin. Päästiin jätkien kanssa pienet sekoilut tuossa, hypättiin väärää junaa ja tuli tota lipun tarkastaja tuli ja vähän pelotti, että tuleeko sakkomaksua, mutta oli kiltti tarkastaja ja näytti vaan meille, että mistä ostetaan seuraavalle asemalle tota lippu, että päästään takaisin. No niin, tultiin tota nyt tähän Airbnbille Justuksen ja Miksun kanssa. Katsottiin tota, no ensinnäkin meikä nukkuu tossa sohvalla, mutta tota ei siinä mitään. Ai niin, sitten täällä jääkaapissa oli tota. Mikähän täällä on? En tiedä, jotain pressiä. Täällä on vähän kaiken näköistä. Ja tota, sitten kattelin tänne uuniin, niin täällä tota, täällä on joku tehnyt jotain kasviksia, siinä on pientä homeen tynkää. Että joo. Juu. Eihän siinä. Kohta olisi sitten harkkarunnilla. Jatkuu. No siellä on tota roskis. Niin, roskikset on ihan tota tyhjiä, mutta tota sitten bioroskis, niin tota täällä on tota on syöty poppareita ja mitäs toi nyt on jotain tuommoista suklaakakun näköistä, vähän mokkapalan näköistä. Vähän se haiskahtaa, mutta tota. Pitäisikö täällä ottaa vaan elipaista? Niin, siitä niin kunnon kaarella. Mutta siis guestbookki. Ei niinku, ei sivun sivua. No niin, edetään torstai-päivää. Käytiin eilen kaupassa hakemassa vähän tota evästä meille jääkaappiin. Ja tota, nyt ollaan lähdössä sitten viimeiselle harkkarundille. Pelataan tota tuloskierros. Eilen pelattiin sitten vähän semmoista, heitettiin aika montaa kiekkoa. Meikä lopetti varmaan mitä 15 väylällä kesken, kun oli vähän selkäkipeä, mutta tänään tuntuu vähän paremmalti, niin tänään sitten tulosrundiin. Miksi sun alkoi leikkimään? Niin kaveri meni ruohonleikkuriin. Jaha, ruohonleikkuri. Voisit tulla tuolla leikkaamaan meidänkin nurtsi. Näyttää vähän tota huonolta. Kato, täällä on tuota, Tanskassa tämmönen käsimetodi käytössä irtokarkkeissa. Näin se homma toimii. Kauppareissu hoidettu. Lähdetään kongeloimaan kämpille. Joo, tosiaan. Pelattiin tänään tulosrundi ja tota, tänään alkoi tuntua jo vähän paremmalta. Ei tohon selkäänkä sattunut niin kuin eilen.
Et pysty pelailemaan kyllä ihan normaalisti. Meikäläinen taisi pelata 8:00. Et se oli ihan jees. Ja totta, huomenna olisi sitten 12.18 Tanskan aikaa lähtö. Niin lähdetään sitten katsoa, että miten se lähtee sitten kisakierroksella kulkemaan. Mutta eikä tässä. Me ollaan majoitettu tähän hyvin ja löydetty hyvin ruokaa tuosta lähikaupoista. Ja täällä on kunnon kokkikoulut ollut käynnissä. Iso päivä. Tultiin pyörällä tähän radalle ja nyt sitten lämpäämään. Tuli tommonen pieni verenpurkaama tuohon peukalon päähän eilen, kun muutaman granaatin heiti. Ei ihan hirveesti vaikuta. Ehkä puttiin vähän grippiä eniten. Ja kyllä se niinku huomaa muissakin, mutta ei oo silleen ainakaan kovin kipeä. Lähetään lämpää. All the way from Hämeenlinna in Finland, we have Lauri Hämeenlinen. No niin, kierros pelailtu. Tehtiin tänään tortilloja. Nyt sitten syön tässä just niitä. Mutta kierroksesta sen verran, tää vaikutti ehkä jonkun verran. Että kyllähän se nyt vähän häiritsee, kun niinku koko ajan sen siinä tuntee jokaisessa heitos. Alku lähti ihan hyvin. Oli 2 ekaan väylään 2 birdia. Ihan hyvät heitot siinä. Ja 3. väylään paari ja 4. väylään paari, missattiin siinä birdit. Ja sen jälkeen lähti sitten vähän niinku pieneen alamäkeen toi peli. Ja otin sitten itse asiassa 6. väylään tuplabogin pelikirjana meikäläisellä, että pelaan forehyssen sieltä, kun se on semmonen tunneliheitto. Niin mä ajattelin, että mä kierrän sen ja pelaan forehyssen, että siitä saa ainakin paarin korttia. Mutta osuin sitten heti ensimmäiseen puuhun siinä. Ja jätin lähärin vajaaksi. Ja sitten siinä kävi vielä silleen, että kun siellä on taka-autti korin takana, niin en tajunnut sitten, että se on niin lähellä siinä. Ja ajattelin, että voi huoletta runata. Ja sehän nyt sitten liukui just sen verran auttiin, että ja tuplapoki sitten siitä korttia. Ja seuraavaan väylään ringin reunalta putattiin pöydiä ja laitettiin putti taas auttiin ja poki korttiin. Niin se vähän sitten tuhosi tätä tulosta tänään. Ihan hyvin saatiin peli käännettyä onneksi siinä, niin ei kai siinä. Aika paljon ollaan kärjestä takana, siitä ei kyllä mihinkään pääse. Että. Toinen kisapäivä, ollaan Justuksen kanssa kävelemässä radalle. Meillä on 12 minuuttia eroa lähdössä. Ja Justushan pelasi eilen -5. Mitä mietteitä, millä lähdetään tänään? No, ei kaikista huonoin, mutta ei kyllä ihan sitä mitä lähdettiin hakemaan. Tänään parannetaan kyllä. Kyllä. Kakkosrundi oli aika, sanotaanko näin, että vuoristorata. Pelasin -5, ettei oikein niinku vieläkään ihan lähtenyt. Koko rundin ajan oli semmonen tiedäkö, olo, että niinku, kun kuuntelet jotain biisiä ja sitten oottelet sitä droppia, mutta sitten sitä ei niinku ikinä tuu. Oli vähän niinku semmonen olo koko ajan. Niinku mukamas tuntui, että peli oli hallussa ja alkoi niinku sujuun, mutta sitten sieltä tulikin joku yllättävän huono heitto ja sitten jouduttiin seivailemaan paaria aika moneen otteeseen. Että joutui laittaa aika pitkiä putteja sisään ja dropparilta saariväylällä joutui laittaa putin pönttöön ja semmosia. Miksu pelasi kans 5:lle, Justus 6:lle. Et ei se nyt oikein niinku kellään meistä lähtenyt kakkosrundille. Vielä on 3. kierros onneksi jäljellä. Nyt on itse asiassa 3. kierroksen aamu ja oon tässä pyöräilemässä just kauppaa, hakee muutaman jutun tänään, ehkä sitten tänään. Jos tänään pelaa vielä hyvin, niin siihen voi olla sitten ihan tyytyväinen.
Joo, viimeinen kierros pelattu. Tuloskortissa -2. Tänään oli aika vaikeeta putterin kanssa, että se ei oikein tahtonut löytää sinne laitteeseen. Tuntui jotenkin oudolta kyllä niin kuin grippi siinä putatessa koko ajan, niin ei vaan mennyt. Koko ajan osuttiin kyllä laitteeseen ihan sama mistä putattiin, mutta kun ei se oikein niin kuin pysynyt siellä, niin ei sitten oikein tullut tulostakaan, että 2 birdia, 2 bogia, niin oli suhteellisen tylsä kierros, kun ei oikein tapahtumia ollut. Vähän niin kuin koko kisaa kuvastaa semmoinen, että niin kuin vähän sinne päin, mutta ei sitten ihan kuitenkaan. Että niin kuin nyttenkin koko ajan vähän niin kuin oltiin niin kuin koittamassa birdia, mutta ei ehkä ihan tarpeeksi lähelle päästy. Ja sitten se putteri ei oikein löytänyt sinne pönikkään, niin ei sitten saatu silläkään korjattua asiaa. Ei nyt ollut niin kuin oikeastaan mitään semmoista niin kuin mainitsemisen arvoista kierroksesta, että kaikki oli vähän semmoista keskinkertaista, että noilla aikaisemmilla kierroksilla on ollut hyviä heittoja, hyviä putteja aina sinne väliin, mutta sitten on ollut vähän huonompia suorituksia myös, jotka on sitten tasoittanut, mutta nyt se oli semmoista niin kuin tasaisen paksua aika lailla koko ajan, että ei tullut semmoisia niin kuin järkkyhuonoja heittoja tai järkkyhyviä heittoja mihinkä vaiheeseen. Virallinen kauden avaus nyt suoritettu ja nyt sai niin kuin tästäkin selville vähän, että niin kuin mistä kiikastaa, eli oikeastaan toi putteri ja ehkä niin kuin varsinkin suorat heitot ei, niin kuin, ei vaan millään meinaa osuu sinne, minne niin kuin haluaa tai siinä kulmassa, että ne on ne suurimmat nyt ehkä tällä hetkellä. Se on kyllä positiivista oikeastaan huomata, että niin kuin mindsetti oli silleen niin kuin oikeassa paikassa, se niin kuin oma ajatusmaailma niin sillä kierroksien aikana. Että ei niinku jäänyt siitä kiinni, että ei sabotoitu niin sanotusti omaa peliä missään vaiheessa, vaan niinku uskottiin siihen omaan tekemiseen. Ja kyllä se niinku kahdella ekalla rundilla varsinkin toimi aika hyvin, että siinä sitten meinasi tulla aina dippi. Kuitenkin kammettiin niitä birdejä, varsinkin ekalla rundilla oli kyllä semmoinen, että kammettiin takaisin plussalta, otettiin mitä 6 birdiä siihen vielä loppuun, niin saatiin tavallaan niinku kone käyntiin vielä sen jälkeenkin. Tästä on hyvä lähteä etenee. Ei nyt ensi viikolla Suomeenkin luvataan 24 astetta, niin siellä sitten Pro Tourilla ja Jämijärvellä, jos olisi vähän paremmat suoritukset meiltä. Katsotaan, päästäänkö lentokentälle. Tässä on ensimmäistä kertaa testissä Tanskan bussi, ja sitten lähdetään metrolla kohti lentokenttää. Mikä on tällä hetkellä?